Ei vielä. Olet kynnyksellä. Varovasti alas. Huili pois päästä. Ei vielä. Ei vielä. Joko? Joo. Noniin. Ihan hyvä nyt. Meillä on tässä äiti nimilista. Jessus. Kuva on hyvä. Oho! Siellä on kauheasti. Antta Merja, Jouko, Tanja perheelle, Jani perheelle, Tanja, Jani, Tomi ja Milla, Sirkka, Perkki ja Lauri, synttärioveritot Leo ja Inga, Kertulle hyvää listavuotispäivää, Sanna ja Jukka, Mannermaa, menoksi Matti ja Riitta, Marjatta ja Teuvo Mäkimurta, Onnea Sankatte, Kinkki, Aino ja Pekka, Terttu ja Rami, Silikku ja Markku, Juha perheineen, Jyrki, Jyrkikin! Rovaniemen Jyrki, Serkku tyttösi, oikein paljon onnea, Katja, Jukka, Jutta, Lassi, Jussi ja Anneli, Outi ja Jarkko, Jaakko, anteeksi, synttärionnettomat, onnea Kepalle, Päivi, Oili, Seppo ja Heli, Heikkurit, Kirkkalasta, Masa, Kirsti ja Aksu ja Luka, Kellari Teroki, vau, Antti ja Marika, Sitten siellä on Vilmakin vielä, mutta en ole ehtinyt kirjoittaa.